Tervetuloa tervetuloa uudelle mun videoon pari tarpeita Fortnitea Squadin kanssa. Mitä äijät Fare Soa Kings Finlandialu, what's up baby? What's up? Vallis, mul teki mieleen jäädä tänne tähän kämppään, siellä oli Movi. Jos alue menee sinne päin, meillä on pakko pulappaa sinne. Hei, jos tuu täällä päin, tilmukarva, GG in chat, tuleeks tänne ketään? Tänne tulee, oh my lord, tänne tulee jengi. Okei, okay, mä menen mun kämppään kattomaan papin keissi. Okei, okay, one, two. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Äijät, sanokaa jos tulee hätä, okei? Okay? Mä pulappaan saman tien. Mulla on ilmapalloja. Erittäin nopea alku taas. Hyvä. Laita taas kommenttiin, mitä haastevideoita sä haluaisit nähdä meidän squadilta. Jotain, onko mitään niinku squadille mitään haastetoiveita? Slurppi. Tyyli et bambihaaste tai jotain. Mä en tiedä mikä bambihaaste olisi, mutta joku semmonen. Did that map, oho. Mä droppasin jonkun aseen musta tuntuu, mutta no. Soa King, mulla tulee juoma. Soa Kings, aha. Bensikselingin sotii kuin viimeistä päivää. Iso juoma vai pieni? Kummatki. Alright. Jos sulla on iso, mä voin antaa yhden pienen sulle. Hei, pysyttä. Mikä nää haluat? Bammi. Ai vitsi, auttakaa. Hololololololo. Kulos. Onks mitä asiat mulla ylimääräistä? On, ei, on, joo. On vai ei, bro, miss? Ai. GG. Se yks on Bammi siellä keskellä. Matu. Täällä mä oon vieläkin sun. Joku tulee takaa grappleri. Joo, mä grapplerin. Se on tosi lovi. Hei, täällä sikareis. Sua kings. Se on lovi se yksä, jä. Mistä viimeistä mä ammutan? Takaa, mun ammutan. Hyvä. Se pallo ei antaa mulle. Mulla on yksi OP ja onks te mitään nami mulle? Bannike. Mulla on. Onks teillä? Mä oon tässä nyt. Metkitte, jengi sanon midi. Mitä nami teillä on? Antakaa tänne. Tuolla on kartta, voidaan mennä se hakee. Chuk chuk keissi. Mulla on karkki, haluatte? Karkki, bro. Mulla on tikkari, bro. Tikkari. Oho, jengi. Mä oon tulos. Mäkin on tulos. Täällä mä oon. Tapoit sen äijä, joka oli Atekan siellä. Joo. Hyvä. Tää kartta on Lazy Lagoonis päin. Onks pandake tai mitään? Ne erittiin tonne. Tai siellä oli. Tos. Karkit oli siellä, karkit. Joo. Mennään riftilakee tää... Okay. Kartta, saadaan sieltä chillet lootit meille, voidaan hakkaa vähän. Mulla on nolla matsku, nolla, legit nolla, bro. Samat on sinisen S-sängen kanssa, Soa Kings. Joo, mulla. Bro, me jäi, bro. Ai jumppa, tuu, mennään riftillä hakee toi. Chilli, se on ihan tässä mun mielestä, tässä ole. Nyt kaikki kuoli niin nopeasti. Bro, totta kai, meillä on teho-squad meneillään, teho-squad. Mans don't play here. You know what I'm saying. Oho. Hyppää alas. Älä, miks sä hyppäsit? Miks mä hyppäsin? No näköjään, bro. Mulla on pakko jättää toi chuki. Mennään, se on tässä heti. Mihin mennään? Se on tässä puun juurella, tässä. Siinä on myös... Vending ja sit saa ilmapallo ja... Gliderin ja jotain muuta. Joo, mä näin sen, se oli turhaa. Tää oli karkki. Karkki, mä safkana petäl. Täällä on jengi. Älä viitti. Please, anna mun chugi, anna mun vetää sen rauhassa, sitten on kaikki hyvin. Oho, täällä on fake skarei. Pumppu yksillekin. Se oli nopea. Safkas vielä chillisti. Ai sä tapoit sen, Soa Kings? Oteks sä siellä kaikki? Mitä? Halusitko, että mä tuon pumpun sille, kultaisen pumpun? Mulla on liila. Mä voin tuoda jollekin. Mä tuon skarin jollekin. Kun on carry things, carry. Mä voin nappaa skari. Fake skari. Oi. Iso jengi. Mä oon tossa jengi. Miss. Tää ketkä? Mikä se ei oo sun? Miss ne on? Uff, chili knockoutti. Ai jumppa nimppa. Fire, mä tuun, bro.
Ei, menkää ottaa nopea Faradi. Se ei saa kuolla. Yeah, täällä on kyllä boottia, mitä hätää. Täällä äijä oli ainakin, mä en tuu. Okei, okay, mä menin tän takaan chillaa. Mä tapen sen. Kaikki kuoli jo. Kaikki kuoli? Okei. Okay. Mikä keissi täällä on sit varo, mikä täällä keissi sitä. Mihin se kuoli? Tuolla sun rohkeista. Mistä lootit on? Where are the loot? Oh, mon tappaa teillä, mulla on kaksi. Mulla on kaksi. Kaks, kuus soakings, I see baby. Ei, mistä heitäpä yks karin päällä. Ota yks kar, aha, nyt vähän väärä. Tässä on tämmönen ja tämmönen jollekin. Aha, ottaks joku tänä ajan lootit tässä? Tossa ainakin jotain lootit. Hoi, matskuu. Campfire löytyy. Ohottaa. Tai chief, joo. Uff, glider things, I see you. Täällä on sinne pumppi jollekin sinne. AK. Porapapaporapa. Ottakaa. Hakkaa matsku jostain. Mulki, mulla on sikä vähän. Missä on sinne pumppu? Se oli tossa. Faritin noin. Mä näin joku chestin tossa. Chesti, jossa on piilossa, täällä on chesti varmaan. Ei oo missä mä tapoin ton. Oitis mä alkaa häiritsi. Ehkä se löydä sitä äijää vai? Bro. Ehkä joku on luutamista. Mä en tykkää peisyä, niin sä tiedät sen. Niin mennäänkö tykillä? Siis minne sä oot menossa? Kyllä. Aa, no sit me mennään sinne päin. Pull up keissi. Mulla on glidereit. Kolme minii. Faret tarvii vähän nami. Tarvii vähän kartta. Antakaa pari nami sille. Tikkari, mikkari, kaikki jopa. Mulla ei tikkari, mulla on 25. Tarvii vaan... Ota, 30 namii. Ota mini tässä. Täällä on campfire, jos haluat fuck. Aina mulla on campfire. Vähän namii ja pieniä luoteita. Jos sulla on. Tossa on campfire. Yes. Mulki on camp. Meillä on kaikki kato camppi nopea tosta. Sitten meillä on kaikki hyvin oo. Sitten voidaan pulappaa tilttiä kattomassa papin no. Vallis jos aloin mennä hautne tiltti, siellä on se bobi, mä menen hakee sen. Se on erittäin. Mä menen suoraan tilttiin, mä en tarvi mitään campfire things. Mä tarvin niinku matkua tällä hetkellä. Mulla on näköjään tehtäväkin, että mun tää mennä... Mä näen tiltarissa jengiä. Miss? Tää on yksi siellä Clock Towerin vieressä. Tulopetaanko? Tässä on chillisti matsu. Aloin meni muuten sinne päin, voidaan kyllä. Yksi käyttää ilmapalloa. Mä näen. Siellä on kolme äijää vähintään. Miten se ei osunu? Lopi verilla, ooo! Mä porasin sen! Varo. Neljä jää. Mä menen tän kaiken katolle. Yks yhteen mä osin sata käs, nolla on veikkaa. Yks kuoli. Mun on jääks ton ees ketään enää. Kaks ajaa. Miten sä stiilat ton bro multa? Miten sä stiilat ton mult bro? Älä vielä yks ajaa. Joo. Mitä? Ah, oli se sun trappi. Pull up. Bro, onks siellä matsku? Jengi saa kans hyvin mun nenä näistä. No, heittää. No, rajakaan. Vedänpä tuon hakee. Mihin sä heitit sinun matskuttu? Where did you... you know. Missä matskut on, bro? Tässä oli se toi... pallo. Oh, bless. Okay, mennään rajalla. Bless. Täällä yks auto, mä nappaan. Mennään mä tuun. Mut Safka, niinku lootetteks muka kaikki nyt jo? Mä en epäilen suuresti. Mä loottasin. No okei. Okay. Hei tää on täällä pallo. Joka liikkuu. Okei, okay, me vaan auto. Joku voi jopa kyytiin. Ota Faredin. Mä voin tulla kyytiin. Missä on pallo? Tu mennään tässä. Aa, siellä jenki. No tuu bro. Mut ei aikaa. Jengi niinku FOKS! Lähetä alueeksi. Osuit sä? Mä auto lähti niitä luo. Ennen mä en osunut. 52 osuttu. Mitä ihmettä? Tää on termattu. Solavi. Kova. Sai yhden. Mm.
No, levisikö Mäkkärin dippi, kiitos tästä yhteistyöstä. No niin, alueeseen, alueeseen. Rohkeesti. Miks mä autan, miks mä autan? Tuo tukka hyppää. Mikä se ääni on? What? Ei vitsi. Panna meille vähän vauhtii. Eikö sille, että eikä kerta kun sä painat tota kaasua, niin se on kaikki putkee. Ja sitten vasta eikä. Täällä lentää eikä kerta. Aja, täällä mun edes on ihmisiä. Tää mennään aina, pulla pulla tuoda niin. Täällä lentää. Missä ne on? Ei vitsi, vähän mennä yli. Tässä meidän alapuolella. Mennä. Mitä? Okei, okay, no erittäin hyvän näköisiä äijä, mutta ne ei tiedä, mikä on hyvän näköisiä äijä. Ei tiedä mitä käy. Puskupäivä? Yks tosi lovi. Onks tää äijä? Se punainen. Yks delasko mäkkärin nippi. Tää otti high ground. Missä on? Ei vitsi, mä tipun alas. Se on tää, se on lovi. Eri lovi. Se puolella. Tää on oikeesti tosi lovi. Varokko, varokko. Siellä on kolme äijää. Neljä äijää. Ei tosi. What? Okei, okay, mä varoin. Nyt. Jää. Me tammutaan muualta. Tuli kolme äijä. Täällä on mine, täällä on yksi iso. Alueesta, tuota alueesta. Joo. Ai. Yksi on nakis. Ai vitsi. Mulla ei masko oikein. Pelätkää. Toinen nokis. GG ja mennään rohkeasti Ine sitten. Puskupä. Tuolla on vielä joku. Joo, se on takana. Jätä mulle se. Levisko Mäkkärin nippi? Ai, oh my god, mikä skuodi. Mikä skudi, broda. Okei, mä tarjotan Nami, onks teillä kämpärä? Mä tarjotan kämpärä, pistäkää kämpärä tähän. Mulla on kaks mennä. Oh. Tää tommine. No bro, väistäkää. Wow. Älä tommine, vittu. No niin, bro, sua kings, ota easy, se on vaan yks mini, ei tarvitse kirjoilla kuitenkaan, okei? Okay? Tässä on tos hyvä video, äijät. Kaks mini, sit on vitsi, kaks mini. Jengi ei ymmärrä, kun mulla on no mun mini. Nyt teillä on tappo. Mulla on viis. 10. Dokke, paljon sulla on tappaa? 5. Faret? 8. Herra! Oikeesti, se on oikee määrä, oikeesti. Siis oikee määrä on 8, mut miinus 7. Sulla on 4 tappaa. Mulla on 2 tappaa. Mun sulla on tällä, atakan. 7, meil tulee hullu hematappa. Siis. Meil tulee 21, bro, ei tässä mitään hätää. Ei, broidit, jätäkää nää ylimääräiset mulle nyt. Mä teen niille... Okei. Okay. Hei, mä haluan voittaa tän Matsin mun nenällä. Mä painan nenällä vaan mausykköstä. Joo, mausykköstä. Nenällä, bro. Mä painan nenällä mausykköstä. Jos on joku bambi, se seisoo, jossa puskaa, mä tägään. Mä painan nenällä, ja se on voittopeli. Sulla on kova haaste. Onks se launchpad? Ei oo midi. Oho. Faretilla on launchpad, ei sano mitään, bro. Tää on communication peli, bro. Communication. Tässä. Balloi. Balleroit vai? Mennään sanomaan saa, baby. Joo. Kolme jäi muutenkin enää jäljellä. Wow. Onks ne fufu äijii? Onks ne fifu äijii? Fifu. Ai vitti, bro, se tuli läpi! Black Ninja, bro. Tää on Black Ninja, bro. Allis, sulla on 5 tappaa, bro. Sua kiks atakaan myös luodetaan sun. Mä tuun. Mä voidaan hävi vittu. Ei niin Faret, ei tarvitse kiroilla. Siis näillä on niin vaikea olla kiroilla, että näette näin oikeastaan ymmärrä. Katsoja, sanokaa jotain näille. Aina kun sä alat kuvan video, niin me kiroilla enemmän. Niin. Mä oon tuudet. Sua kiks mä luotan sun, mulla tää ei voi olla farsi loppu. Noni, ota haikunan chillisti. Sen Black Ninja tappi. Yks verilow. Kova, kaks enää. Valer, sä tiputit mut alas. Anna olla, bro. Joo, tai isi. Se on ylhäällä.
Mitä? Oh, yks enää! GG, Swakings 4-4, mikä meininki täällä on? Oh my god! Jos Swakings voittaa, te menette tilaa sen kanavan. Swakings! Sä revaat sen friendisalle. Hyvä duuni, bro. Mä en voittanu mun nenällä. Voitan sä sun nenällä, okei? Miss no? Se on siinä, se on eteenpäin. Se on siinä. Oma 27 tappo! Oh no law, baby! Baby! GG's in the chat, baby! Jos tulis tänne päin, niin tilaa myös mun kanava. Kiitos teille äijille, Swakingsen linkki löytyy tossa alhaalla. Laita tässä kommentti, minkä haastevideo saisit nähdä täältä squadilla. Me nähdään sit huomenna, se olisi peace and love, baby. Yes sir. Yeah.